Hei vähän kusipäiset tilaajani. Anteeksi, ei vaan, no ei niin kiva tilaajani. Tämä on ensimmäinen video. Kanavani nimi on Marina. Ja aion teille kertoa joka päivä asioista, joista haluan marista. Eli näin aluksi voisin marista tästä YouTube-jutusta, että sinä putki. Minä teen videoita sinä putkeen, eihän siinä ole mitään järkeä. Miksi se voi olla vaikka Video Place tai jotain muuta, YouTube, YouTube, sinä tuuba, YouTube, you motherfucking YouTube. Se oli ehkä ensimmäinen. Mutta minä vasta tätä harjoittelen tekemään, niin voisin ehkä miettiä, että tänä aamuna mua harmitti. Mikäs mua heti aamusta harmitti? No tietenkin se, että oli tullut lisää lunta. Koska mä oon tottunut siihen, että marras-joulukuu on mustaa, synkkää ja pimeää. Ja yhtäkkiä piha on valkoinen ja on kaunista, sanovat. Mutta minun mielestäni ei ole kiva, kun kävelet, yrität vaikka hiipi jonkun selän taakse, niin kuuluu vaan näri sieltä lumealta. Ja ainut hyvä lumi on semmoinen lumi, millä voi laskea mäkeä tai tehdä lumilinnoja. Voiko tuolla tehdä lumilinnoja? Kysy vaan ei, koska se on nuoskalunta. Eli nuoskalumella ei voi tehdä mitään muuta kuin kuunnella narinaa ja heitellä sitä. Ei sitä saisi palloa. Ja sitten, koska lauantain kunniaksi, miksi lauantai on karkkipäivä? Se on valmiiksi jo lepopäivä. Niin se on jo valmiiksi kiva päivä. Miksei vaikka maanantai tai tiistai, jotka on tosi ärsyttäviä työpäiviä, voi olla silloin karkkipäivä. Koska silloin muutenkin kaikki päin huonosti, niin silloin voisi saada karkkia lohdukkeiks. Lauantai on muutenkin kivaa. Niin lauantai saa joka tapauksessa karkkia. Tai vaikka ei saisi karkkia, niin voisi olla jäätelö päivä vaikka. Ja sitten mä sanon näitä viikonpäiviä muuten. Koska kaikilla muilla kielillä maanantai on Monday tai Mondag, niin kuin kuun päivä. Niin miksi meillä on maanantai? Eli suomen kielen on keksinyt tämmöinen kaveri kuin Elias Lönnroth. Hän on itse ollut ruotsinkielinen. Siksi meillä on niin järjettömiä sanoja jotkut. Ja siksi mamut ei varmasti ikinä opi suomea, koska meidän kielessä ei ole minkäännäköistä järkeä. Se on varmaan vaikeimpia kieliä maailmassa. Mutta mä luulen, että se Lönnroth ei ole, se on vaan ajatellut, että no, tässä on tämä, millä kaivetaan maata. Olisiko se nimi vaikka Lapio ja olisiko toisit Haarukka, toi voisi olla Veitsi, toi voisi olla Körökirkko. Niin miksi me ollaan annettu yhden ruotsinkielisen, ilmeisesti poikiin suuntautuneen henkilön juosta tuolla maakuntia pitkään ja keksi meidän kieli. Ja nämä ehdotukset. Joo, sitten kolmantena, aina kun tulee uusi sana, niin kielitoimisto ehdottaa sille suomenkielisen vastineen. Esimerkiksi televisioon piti olla näköradio. Ei kukaan käytä sanaa näköradio. Tai mikroskoopin piti olla. Me nyt keksitään täällä meidän viisaiden keskellä, että voisiko tämä olla hitutehystin. Ei ole, se on mikroskooppi, kun se tulee englanninkielestä. Tai no kännykkä on kyllä ainut semmoinen, mutta silloin tämä pidettiin yleisöäänestys ja otettiin se paras vaihtoehto. Eli jos kielikielon viisaalta olisi kysytty, että mikä on kännykkä, niin olisi sanonut varmaan, että olisiko tämä nyt semmoinen jökkömökkölöinen tai jotain muuta yhtä älytöntä. Oliko se sitten kolmas? Tänään avattiin ensimmäinen lukkukalentereista, niin toinen lukkukalentereista. Ja katsoin kaupassa, että hiukan on nyt toisena päivänä halventunut ne kalenterin hinnat. Meillä on tapana, että me avataan vasta 4. päivä kalenteriluukut, koska silloin mä saan sen saman kalenterin alle puoleen hintaa. Ja joulua me vietetään tammikuussa, koska lantulaatikko maksaa 10 senttiä, kinkkua saa ilmaiseksi.
Niin minkä takia viettää joulua just jouluaattona? Mistä tulikin jo mieleen jouluruuat, mikä on se nyt 4. valituksen aihe. Okei, mä ymmärrän, että ne on ollut herkkua joskus silloin, kun on nähty nälkää ja ollut 1800-luvulla, mutta ne vois tuoda nykyaikaan. Rosolli ei ole herkkua. Lipeä kala ei ole herkkua. Mä en halua syödä porkkanalaatikkoa, nam nam. Kerran vuodessa saan herkullista lanttulaatikkoa ja herkullista silliä ja sit oikein luumukiisseliä, nam nam. Et heitä suomalaiset huippukokit siellä, niin päivittäkää ne jouluruuat. Ei ole kenenkään mielestä hyviä. Kuka ei halua enää uutena vuotena niitä syödä. Ja heti tulikin 5. valituksen aihe, minkä takia niitä pitää tehdä koko armeijalle. Kun kaikki ottaa vähän niin kuin kohteliaisuuden vuoksi sitä lanttulaatikkoakin sen 1 lusikallisen. Niin miksi sitä pitää tehdä pakkaseen koko armeijalle niin, että varmasti kaikki ottaa 8 lautasellista nyt lanttulaatikkoa, että tehdään nyt sitten oikein kunnolla. Se siitä. Tämä on Marinan kanava. Jos tilaatte, niin oma opikanava. Sitten mä käyn teidän kanavalla ja sanon, että kyllä mä sieltä, ne jotka tilaa mun kanavan, niin mä käyn valittaa teidän kanavivallanne asioista. Kyllä mä jotain valittamista varmasti keksin, koska tämä kanavan nimi on Valitusvirsi, eli Marina. Täällä Marista. Kiitos. Hei.